päivää. 3 videoa on yhdessä pätkässä. Ja aloinko käynyt siitä ensimmäisestä. Ensimmäinen. Kuten varmaan moni jo tietää, niin mulla viime viikolla tämä kamera oli tuolla minun isän kotimökillä, jota ei voinut viime viikolla kuvata ollenkaan. Eli mulla jäi ainakin 1, 2, 3 videoa ottamatta viime viikolla. Tein ruokaa, tein jotain, mistä olisi halunnut kuvata. Oli jotain paljon muitakin juttuja. Mutta nyt olen saanut patterit hommattua, kamera toimimaan ja nyt alkaa videokuvaus. Se oli ensimmäinen asia. Toinen asia. Kiitos TUK-tekseistä, jotka maanantaina, eli eilen, minulle annettiin. Elikkä oliko se nyt sitten 21. päivä, 21. ensimmäinen päivä. Ja oli maanantaina, kun mulla oli täällä kävi kavereita ja mulle annettiin TUK-tekstejä. Vaikka luvattiin ilmoitteeksi, ne saanut kiitoksen niistä. Kyllä ne syöty on ja hyviä oli. Sitten seuraava asia. 3. Olen nykyisin maalaushommissa mun yhdellä tuttavalla. Täytyy nyt vähän tarkkaan miettiä mitä sanoo. Mulla on 99% varmuudella sanoa, että katso tämän videon myös. Se on esimieheni. Sanotaanko näin, että tänään tiistaina 28. päivä, kun aloitin nämä maalaustyöt kautta urakoitsijatyöt, niin tämä ensimmäinen päivä oli aika rankkaa. Tämä oli ihan jees, mut rankkaa. Heti aamusta sain viedä tavaroita, oli 6. vai 5. kerroksesta autoa, elikkä semmoista edestakas kävelyä Porikassa. Ja tämmöiselle patalasta jäkkälle, se on ihan tiukkaa. Voihan mun paremmilla tottunut tämmöiseen liikkumiseen. No ei se mikä, siitä päästiin. Sitten oli parikekkien laittamista. Sitten menikin loppupäivä, sitä tehtiin ja sitten meni työkalujen siivoamiseen, imuroimiseen, siivoamiseen, työmaan siivoamiseen. Kyllä ensimmäinen kerta oli ihan jees. Ei siinä mitään. Eli ensimmäinen asia, kamera löytyi, toinen asia, TUK-tekstit ja 3. asia oli tämä nykyään maalaustöissä. Ihan jees homma, mutta huomenna uutta videoa kehiin. Hyvää yötä kansalaiset.